Kato, Pete, mä näytän sulle yhden siistin jutun. Kiva, Pete, kun jaksettiin herätä näin aikaisin. Näin kevätaamuna näkee ja kuulee tosi paljon lintuja, koska monet on muuttomatkalla tai jo soitimella. En kyllä aio joka lauantai herätä näin aikaisin, mut meinköön tämän kerran. Musta on tosi kiva päästä kuvailemaan mun uudella kameralla. Täällä on tosi märkää. Onneksi laitettiin kumpparit. Kevät on märkää suollakin. Kato, nämä pitkosputkin on vielä veden alla, mutta kyllä niitä silti voi kävellä. Mikä tuo on? Se on tupasvilla. Se kukkii jo pälvipaikoissa. Kesällä se on ihan erinäköinen, semmonen hahtuva pallero. Mitä muita kukkia suolla kasvaa? No vaikka mitä. Esimerkiksi vaiverot kukkivat aikaisin, niiden kukat on valkoisia. Sitten kukkivat suokukat niin, että mättäät on paikoin ihan pinkkeenä. Suopursu kukkii ja tuoksuu kesäkuussa, karpalot suopursun jälkeen. Niin ja tietysti hilla ja juolukkakin kukkivat jossain välissä niin, että hillaa pääsee poimimaan heinäkuun lopulla ja juolukoita elokuussa. Karpalot alkaa punertaa sitten syyskuussa, mutta kypsiä ne on vasta lokakuussa. Joskus kerättiin mummon kanssa niitä ohuen ensilumen altakin. Niin, ja on soilla myös orkideakasveja, niin kuin Maarian kämmekkää. Toiset kämmekkälajit, esimerkiksi punakämmekkä, on harvinaistuneet soiden ojituksien takia. Sinä tiedät älyttömän paljon näistä jutuista. Kato Iida, mikä tuolla liikkuu? Karhuja! Missä? Anna kiikarit! Wow! Mä en oo ikinä nähnyt karhua luonnossa. Onkohan niillä siellä joku raato? Keväällähän ne syö lihaa ja syksyllä ne käy suolla poimimassa marjoja. No nyt ne huomas meidät ja häipyy. Enkä saanut edes kuvaa niistä tällä putkella. Suolla lentelee monenlaisia perhosia ja kasvillisuudessa mönkii monenlaista pientä önniä. Hyvällä tuurilla voi päästä näkemään hirven tai peuran. Ja sisiliskon ainakin ne paistettelee monesti pitkospuilla. Suolla mahtaa lennellä kesällä myös monenlaista verenimiää. No ei suolle kannata kelteisillään tai hellevaatteissa tulla. Vaan on parasta laittaa päälle jotain vaaleaa ja peittävää, että verenimiät ei pääse iholle. Kesällä täällä ei juuri lintuja näy, mutta näin keväällä niitä voi bongata paljon. Mihin ne kesällä menee? On ne kyllä silloinkin täällä, mutta ne hautoo ja ruokkii poikasien ja siksi ne piileskelee. Niiden kannattaa olla ihan hiljaa, ettei kettu, kärppä tai petolinnut huomaa pesää tai poikasia, jotka ei vielä osaa lentää karkuun. Jotkut kahlaajat kyllä aloittavat ihan kauhean huudon puunlatvassa, jos poikaset on jo kuoriutuneet ja retkeilijä on vaarassa mennä liian lähelle poikasia.